Joo, kiitos. Ole hyvä. Toinen vielä. No odotetaan, kun se saa sen jalkaan. Voit sä löysyttää tästä? Voin, totta kai. Tää tulee, koko video näin tulee perustumaan täysin pilkkaamiseen. Mä kuuntelin kyllä, mitä toi Ekantti luistimen laittoi, että naurunalaiseksi se vielä saa väärin jalkoihin mennä. Mitä vittua? Jonkun ammattijääkiekkoilijan... Henkka, taas kuivana sitä. Kuivana sitä. Ammattijääkiekkoilijoiden kanssa mennään vittu pelaamaan ja saatana yhdellä on vittu lonkka paska, eikä osaa luistella yhtään. Siellä on taitokisaa ja vittu vaikka mitä. Älä valita aina. Power. Miten mä uskallan mä nostin seitsemän? Uskalla. Katso vaan. Vittu, mä en pysy edes tässä. Sun pitää vetää tos laput. Mä en pysty tän lonkon kanssa menee. Tää on alas. On tuohan tuon hanasta vettä. On. Lähellä! Hei, yhteistyössä voima! Tästä tulee monikin juttu mieltä. No ikinä ei olla kyllä tolleen jouduttu kahdestaan tekemään. Ei oo ollut sitä ongelmaa. Mites tuo muuten laidat auki? Ei sieltä ei pääse ovesta. Ei kun mä tarkoitan, että mä pidän jostain kiinni, mutta päädyys on pleksi. Joo. No niin. Mutta huomaatko mitä tässä? Tarjosat mulle sopimus. Minkälaiset kypärät muilla on ja mikä kypärä mulla on? Tää on joku vittu lasten. Varmaan kattonut edellisen lätkävideon, niin varmaan nuo kypärät jäätty sen perusteella. Ei, tämähän on ihan vittu. Kuka toi tuossa? No toi kyrpä. Sä oot tullut tahallaan sinne. Yksi oli punainen, niin se toi. Yksi oli. Tää onhan tää nyt vittu ihan eri kokonenkin kuin noin saa. Henkka pitää olla punainen, et sen erotetaan. Tuo pitäis olla sellaisia pilkkoja, että sä näyttäis kärpässiä. No vittu sä söisit sen varmaan. Tässä mennään kohta tonne jäälle ja lämmitellään ja sitten on tietysti joku nopeusluistelukisa ja taitokisa ja rankkarikisa ja joku vedetään me jonkin tutkaa vai mitä me tehdään. Joo, ja sitten joku pelikin on siinä. Mä en osaa sirklata kuin toiseen suuntaan. Tuolla tupa täys porukkaa ja sitten on niitä kykyjä etsijöitä. Tää on just hyvä. Eko, meijä. Sitten tähän videoon voi loppua setämiesten ura ja me jatketaan niin, Pohjois-Amerikkaa tästä sitten. Jääkiekkopari. Henkka jää sitten. Niin, ihan senkin takia voi loppua setämiesten ura, että mä kaatuun ton kipeen lonkan päälle ja vittu, se on siinä. Mika ja Antti jatkaa RHL. Eihän tää nyt niin vaikea tossa seistä paikalla. Täh? Ei tää niin vaikeeta, mä tälleen mä seison siellä jäällä. Lähden siellä jäälle, niin mennään. Se on hyvä, että se kypärä on napakka, niin minuutti, älä niin. Se on hyvä, kun mennään ajoissa sovittua aikaa. Niin se... Mä oon vaihdossa, Eva. Tässä mitä vaihtoja on. Mä oon tietysti vähän enemmän katsojia, että ois tupa täynnä, mutta riittää, että siellä on joku kyky etsi. En minä tonne ensimmäisenä mene, en varmasti. Mä katon tässä vähän aikaa, kun työ menee. Mä antaa kiireisempien mennä. Siellä ulkojäällä. Se on semmos pehmeä se jää. Tää on ihan sika. Tää on liukas. Siis tää on vaikea. Tää on purun liukas. Tässä pitäis oikeesti jotenkin. Tuu mä tuun kohta. Tuu nyt. Vittu. Mä saan pelata tän kanssa. Ensin vähän luistellaan lämmitykseksi ja sitten on nopeusluistelukisaa, taitojuttua ja sitten on vielä vedetään vähän tutkaa ja pelataan. Tänään meitä vastaan tulee Pelitat setämiesyhdistelmä. Kuten huomaatte, niin ne on aika tiukkoja pelimiehiä. Ne sai kultakypärät heti ekaa peliin. Osa vai?
Ja sitten vielä rankkaria otetaan ehkä jonkunlainen yhteiskuva, mikäli täällä on enää ketään mitä kuvata. Mennään tänne kulmaan, jonoon. Jakakaa vähän, että on pikkasen pienempää ja isompaa joka toinen. 4 ekaa lähtee, etuperin luistelee koko ympyrän, jatkaa tänne seuraavaa ympyrää, luistelee ympäri, keskiympyrä tuolta kulmasta tuolta ja jää tänne päätyä. Tässä kun se eka 4 on mennyt ohitte, niin seuraavat 4 lähtee perään ja sitä rataa. Mä aina tosta napsautan mailaa, kun lähtee seuraavat perään. Tonne kulmaan jono. Siellä ei oo mitään nyt pitää kiinni. Mua sattuu ihan vitusti jalka. Takaperin on vähän hankala mennä. Oikealle osaa sirkulata oikeasti kuin NHL-tähti, mutta siihen se sitten, siihen tavallaan kyvyt. Vasemmalle kun pitäisi kaartaa, niin ei onnistu. Ja takaperin luistelu on vähän hidasta ehkä. Mä sanoin, että me ollaan enemmän ehkä hyökkäjätyyppiä. Ei meidän tarvitse pakittaa. Mennään eteenpäin. Mennään hyökkäyksestä suoraan vai? Niin. Niitä tehdään häkkiä siitä vaihtoa. Kyllä tässä on mahdollisuudet vielä. Tässä on vasta 40 kohti ikää. Tässä kerkeen rakentaa vielä peliura. Herkki, eikö se Jaagerikin ole jo 6? Niin. Nyt mä ymmärrän, että sulla Henkalle ei niitä hyviä vuosia enää jäljellä, niin mä ymmärrän sen ihan täällä. Ei tässä ole enää mitään tehtyä. Sitten lähdetään, otetaan nopeus luistelu kentän ympäri. Pillistä lähtee punaviivalta, tästä lähtee pelaaja luistelemaan tänne suuntaan. Ja toinen pelaaja lähtee sitten toisesta reunasta. Koko kenttä ympäri tullaan täältä. Naks. Ja kello pysähtyy. Tää vetää kanssa. Miksi tohon suuntaan kierretään? Mitä sinä olet tehty silloin, kun jupistaa vastaan reenet? 3 linkkaria. Kaikki tekee. Pojat näyttää. Kaikki tekee. Okei. Ja mikä tärkeintä, kannustetaan jonossa siinä sitä kaveria, mikä menee, että se saa mahdollisimman hyvän ajan, eiks niin? Paha oikeesti, kun toi Heikku varmasti tarkoituksella valitsi tämän pyörimissuunnan näin päin, miten mä en osaa sirklata. Sulla on jotain mua vastaan. Toiseen suuntaan, niin mä olisin ihan lyömätön. Mulle lähdettiin hakemaan uusia luistimia. Nelivitonen tai nelikutonen jalka, niin se ei tohon nelineloseen. Niin se ei nelosen.
ei siis mä otin särkylääkettä ennen kuin mä tulin tänne, mut ei, siis on niin, sattuu niin vitusti, kun se lyö sen tälleen, et ei. Seuraavaa pari meikälä. Mä en tiedä, meniks mun joku luu poikki, kun mä oon rusahtu. Se olis mulla pehmeä rusaus. Voitiks mä antaa? Mähdittiin, paljon sulla oli? 14.50. Aijaa, no sit varmaan voitit. Tosi kovaa mentiinkö? Mä en nähnyt sua missään vaiheessa. Mä näin. Mä en viitin myös takas. Mä näin sun senään, kun mä tulin tähän takasuorille, niin se oli vielä tässä. Tosi kova! Joo, mä kaatun. No sä teet hieno heittäytymistä. Mikäs Henri? Mulla vaihdetaan luistin. Joo. Oikeisiin jalkoihin nyt. Joo, ja mä en ollut tyytyväinen noihin. Ei palvelu kuin ominaisuuksia. Nää turistit jos vähän aikaa sitten. Niin. Mut ei enää. Joo. Kato kun sen verran ryypännyt, niin se neste. Joo. Neste lähti pois. Joo. Sä oot juonut niin paljon, että kun se nestepaketin jaloista, niin Antti tuli humalaa, kun se nosti. Niin, kyllä mä meen vielä luistelemaan, mutta mun on ihan oikeesti mä... Saatava toinen luisti jo. Saatava toinen luisti, mutta mun on ihan oikeesti... Ei tuu mitään. Se eka oli vielä ihan, sen nyt jakso, mutta toka. Kiitos, parannis aika. Ilmeisesti vähän huonoa. Joo. 10 sekuntia. Joo, 10 sekuntia. Huonoa. Joo. Nämähän on paljon korkeammat. Onko? Onks ne on varmasti? Näissä on terät näissä. Oho. Täällä päässä ammutaan tutkaa, voi vetää ranteella, rystyllä, lämäriä, kokeilla erilaisia juttuja. Sitten täällä tää taitokisa. Maalivahit on täällä päässä, vaihtelee siinä. Ensteks lähet kiekon kanssa, neppailet tosta mailaesteiden välistä. Jatkat eteenpäin kiekon kanssa. Täällä pakin käännös, takaperin, etuperin käännyt. Tohon tötsälle täysympyrä, tötsän ympäri. Tässä on mailaeste, minkä ali pitäisi mennä. Tai voi mennä ylikin, jos pääsee. Tosta välistä mentävä. Kiekko haltuu, jatkaa eteenpäin, tötsän ympäri, kolme tötsää vastassa, tee harhautus jommalle kummalle puolelle ja tulta. Maalin kun tekee, niin siitä saa 5 ekstra pistettä, mutta Jani ottaa siellä vielä aikaakin, niin katsotaan sitten kuka on ollut nopea. Täännäpäs kameraa ja kerro uudestaan. Mäkin ymmärrän. Tästä lähette. Kiekon kanssa mailaesteen ali viette kiekkoa neppaillen, täysiä luistellen etuperin pakin käännös, menette takaperin kiekon kanssa,
lähette Tötsältä etuperin, Tötsän ympäri täysympyrä. Taas luistelette kiekon kanssa. Tästä tulee mailajiste, minkä yli tai ali pitää mennä. Sieltä kiekko haltuu Tötsälle ympyrä. Kolme Tötsää vastassa, harhautus jommalle kummalle puolelle, laukaisu maali. Maalista saa aina 5 ekstra pistettä. Pätkän pelaajilta on vähän helvetin hyvä muisti. Niin on. Muistan, että kulmasta lähetään. Toikin on varmaan paparissa suunniteltu toi kuvio. Nyt se on vähän niinku armeijassa. Nyt saadaan kiekot, niin armeijassa saatiin patruunat lippaisiin sitten. Ja... Kiitti. Oi hyvä. Meilatko vetää tähän täysin? En, koska mä varmaan kaatuu, jos mä yritän täysin vetää. Hei, katsokas, kun mäkin on muistunut taas. Mä tulen hetkessä tähän pitää tukea. Hei, mennään nyt tonne noin. No mennään, mennään. Mitäs sieltä? Jatko, epäonnistui tässä, kaatusi huono viettävä jään. Hyvin, ketä mun on syke, kun mä pääsin sinne läpi aina. Siis ihan niinku mentelee hyvä. Kolumbuksen kykyjen näyttää, hyvä se on. Se on tuolla peilien takana. Oh. Yleensä ne on vähän kiinnossa. Niin on. Niin, niin on. Ei mitään. Ei mitään. Saattaa olla vaikka täällä jäällä mukana. Saattaa. Oliko hieno toi, kun tulin tuosta? Joo. Heitin pikku kikan tossa. Taas pilkataan, mutta kyllä se on niin, että olkoon se laji kuin laji, niin ensin pitää rauha soppia tekee, sit lisätään vauhtia. Mennään, mä rupeetään tuonne kukkuun. Amen.
lentelee säleet tästä mailasta. Tää on rikki tää maila. Tästä näin. Ei täällä pysty mitään ennätyksiä tekemään. Muuta tulisi yli 100. No nyt mä saan oikein tämmösen ammattimiestä. Hei, mä saikin korvan nappiin tiedon. Mulle oli ollut maililukemat mulle. Heti! 110! Ei, se on mailasta kiinni. Meillä on mikäkin maila. Mulla on rikkinäinen puuma. Tehoistakin tuohon. Voidaan me hakea sullekin raihe. Ei, on mitään illuusio. Illuusio, että se on mailasta. Antti on kyllä vetonut sitä. Antti on kova. Niin kuin, tosi kova veto. Mut ootas, kun tulee se taito, rankkari juttu, niin... Niin no. Sitten pysty niin. Ei se on. Tähän pitäisi saada uudet erkat. Niin pitää. Muuten se on pikkuhiljaa kehittynyt, koska silloin kun mä tulin tähän jäälle joskus 1,5 tuntia sitten, niin enhän mä tullut pystyssä. Nyt mä pystyn ihan tässä juttelemaan ja heiluttelemaan mailaa. Ja Henkakki luistimet on vissiin kiinni. Joo. Tässä kehittyy. Mäkin luistelen jo tosi hyvin. Niina, nähdään sen aikana nähtyä. Eikä, ei virheitä. Olet noin tuntas tunti jäällä. Oletko? Kato, ei näe. Olet tuntas tunti jäällä. Nää hölmät väsyttää itse, kun myö näytetään sit pelissä. Kyllä, ja katsellaan vähän, mistä, mikä on kenenkin heikko. Ja terävä jalka on kato sit pelissä niin. Jäljellä. Eihän täällä ole ihan maitohapoilla kohteen paikka. Mitä sun perse? Tähän niin kylmät, mä en halua, että mun eturauhanen jää. Ai niin, saa. Pistä mun käden. Samasta kuin aina saunassa ollaan. Niin, no. Että ei kuinka... kuumat naulat ole. Pistä mun käden. Vai Heikil toi lihasvasara, mitä se luulee tutkaksi. Ja vittu tota... Ai voin mä tulla vetämään. Pitäis olla sinappia. Sehän syö sinappia. Ne. Jotkut tuolla NHL:ssä aina sinappia syö. Miks? Siis, joo, ne kai sit saa sitten jotenkin nopeita sokeria. En mä tiedä, kai ne luulee, että jotenkin happi kulkee paremmin kuin se sinappi. En minä tiedä. Älä aja mua tähän selittelyvaiheeseen. Sinappia ne vetää siellä. No vittu, missä se nyt on tässä, saatana? Mikä? No tää vitun taki, mihin tää laitetaan. Taki? Neppari. Niin. Siinä. Laitaks mä sen? Jätetäänkö vähän leukanakkaa väliin? Älä. Ai, vittu teki pahaa. Mulla on joskus pienen jäänyt, kun mä otan varkut kiinni, niin kiveksen nahka. Näinhän ne oikeesti vetää. Tappia ne vetää vai? Miten menee? No yhden, mähän oon käynyt vetämässä tonnin noin ja... Niin, se oli 143 oli se, minkä sä vedit ne pohjat, yhden käden rysty. Tää on ihan helvetin hieno tapahtuma, että saatte nuoria poikia mukaan. Ei nää niin nuoria enää. No ei nää oo enää nää kasvoja. Tää vitti vaihtoa, mä... siellä on kylmä. Tässä ei tuu kylmä. Mä istun toka kerran. Tiedätkö mitä mä oon pelännyt koko ajan? No. Minun. Minua. Huutojakoja, koska se on tosi kurjaa järveä. Niistä pitäis luopua. Eiköhän niistä ole aika lailla. Ainakin niinku tässä kakkostivarissa. Ei se kohotushomma, ei sitten ei saa kohottaa hirveesti, kun ei oo mitään suojia. Satana, kun se kivekseen vaikka osuu, niin se voi olla halki.
voi vaihtaa. Nää kunto perhissä. En tuu! Sinne niin jotain lyhkäisempiä vaihtoehtoja. Mene! Missä on sinappia? Et tule nyt! Ruuhkaa, nyt vaihtoa! Näitä kun mä olin muuten mukana hyökkäyksessä. Näittekö sen mä olin muuten tossa hyökkäyksessä mukana, mistä tuli maali? Musta voi tulla vielä jääkiekkoja. Mut näytin, että mä haistoin sen tilanteen. Mä näytin, että peli silmää on. Nyt. Mä tehtiin jo pisteen. Mä sulit joo. Ei jalka alkaa painamaan. Tässä. Uistele vähän. Odota. Oi. En mä pysty, mun on pakko päästä vaikka. Thank you.
Hyvät kuviot saatiin. Äskenkin tuossa kaatui. Jäit oikein makoilemaan sinne. Vittu heti ylös ja luistelin. Mä nousin heti ylös. Etkä noussut. Teki niinku Jeesus, että nousi 30 päivänä. Johetaan. 2-2. Mulla on vähän huono tasapaino. Huomasin. Joo. Huhu, hyvinhän se on mennyt. Meni tosi hyvin. Hirveesti. Mä oon ohi nyt. Toinen erä vielä. Hyvin on mennyt sinne. Ollaan saatu jääaika. Oota. Mitä helvetti? Onko se jo nyt? Erätauko? Hei, erätauko! Kisastudion ja kaikki on aina etty näin nopeasti. No Henkka pistää kypärää päähän. No käyväs näyttää pojille. Hirveen yhkä sinä erätauko. Henkka, vet tolleen kuin Mika jää. Tällä. Laina yhden. Kato ihan kunnon jääkiekko, jäkisvaurioita. Ai jaa, joo, mun pitää mennä, sori, jatketaan tänne. Saatun ihan viimeistä kertaa. Tuli tähän näin, niin rupes tapahtuu tuossa vastustajan päässä. Henkka, siis sä aukaisit sieltä päin ja se kimpoksi. Se ihan tota tyhjiä laittoi tossa hyvällä aukauksella. Oh, mä tuun nyt vaihtoon. Nyt mulla on luvin kans just. Mulla on sun toi oma vitun luistin tohon. Ilkkaa kun mä kaatus. Mä oon tehny jo yhden maalin, eikä mun enempää. Ei tarvitse riittää. Vieras johtaa, voisit tehdä toisen. Ai ne johtaa? Ne johtaa meitä. Ja tota... Mä oon kaatunut niin monta kertaa ihan oikein suorin jaloin, mutta mä oon antanut aika paljon. Oot, mut yhden voisit vielä antaa niitä. Siis yhden kaatunut? Niin, yhden kaatunut. Joukkueen puolesta. Ne on merkannut, mutta ne ei anna mulle yhtään kivaa. Eikö? Merkannut. Joo, no, kulta kypärä, niin ne merkkaa. Ne tietää, että on vaarallinen aina kiekon kanssa. Näissä! Ihan rypäsi. Näin. Hei, kuule puolustaa. Se on puolustaa. Ja pitää olla paikka. Hei.
Ohota, mä en pääse. Henkka, kentä? Vähän just 4 minuuttia. Että noin piippu. Tiedätkö mitä? Kyllä se vei kaikki me. Pitää tehdä vielä maa. Niin pitää. Mä sain jo vähän niittiä tossa nurkassa. Huomasitko, kun päästiin pelaa yhteen. Joo, ja se rupes tapa. Niin. Ensin tosta vastustaa kiekon katko tohon ja sit syöttö sinne ja sä hoidit sit häkki. Joo. Taisin saada jopa syöttöpisteen. Kaikki on nyt kentällä. Ai jaa, mä oot, meillä on väärä vaihto. Jos Heikka meni ampuu ensin, niin se ainakin kerkee jäävuoron puitteet. Heikka voisi aloittaa. Lähtikö mä yritin sieltä oikein kaukaa? Ei. Siis tosi hyvä. Se meni sinne päin. Pääseekö tässä kokeilemaan toista kertaa?
Niin kun sit kolmannen kerran, kun mä vedän sellasen vittu jalkakynän tuolta, niin... Ai ei päästä, mut oisin vetää. Tiedätkö, tuntuu olkapäässä joku semmoinen, kun yritit venyttää vaan niin pitkälle kättään. Nyt pitää tehdä, Nyt oikeesti, nyt sitten kunnolla. Mahtava juttu. En mä mun mielestä meijäs häviä. Kunhan olis vaan voittajan joukkueessa. Tiukka peli oli esillä. No samalla tunnehän tässä on kaikkien muidenkin videoiden jälkeen. Okei, otetaan kimppakuva tossa vielä. Ja... Mä haluan, että vielä joku kisa. Mä oikein kuva. Oliks kiva? Joo. Käännetään oikein päin. Hyvä. Tämähän oli paikka, vaikka mä osakkaan luistin, oli ihan kivaa. Mut vittu, että se oli hirveetä noin toisin luistimen. Siis mun jalat oli sellas mytissä siellä sisällä. Osa iskeis kuva, kun mä valehtelen sit, että mä oon tehnyt. Hei, sopimus. Kiitos. Tää oli kiva. Hei, kiitos. Kiitos. Se oli ihan hauska. Jääkiekko on mukavaa hommaa, ruvetkaa harrastaa sitä. Mä kevyesti. Ei tosi. Kaikki kuvat. Mennäänkö kuvataanko vielä pukuhuoneesta? Jotain.